Tapahtuiko tässä huijaus vai jotain pahempaa? Tämä tapahtui äskettäin kotikaupungissani, kun kävelin yksin kaupungilla viime perjantaina. Eräs mies lähestyi minua, samalla kun hänen ystävänsä seisoivat sivummalla ja katselivat kauempaa. Hän kysyi minulta, tiesinkö missä kaupungissa on hyviä homobaareja. Kerroin hänelle tietäväni ja annoin hänelle kadun nimen ja ohjeet sinne pääsemiseksi. Mutta sitten hän alkoi pyytää minua saattamaan häntä sinne tätä kujaa pitkin. Sanoin jatkuvasti ei, koska olin menossa tapaamaan ystävääni eikä minulla ollut aikaa. Olin hieman peloissani, mutta huomasin ympärilläni muita ihmisiä, joille olisin voinut huutaa apua, jos tilanne olisi eskaloitunut. Minun piti kävellä pois ja jättää hänet huomiotta, jotta hän perääntyi ja jätti minut rauhaan.